sitten oli mun veljen Charlien kanssa. Taikuutta! Ei, Charlie! Ja nyt. Täällä ollaan. Mun täytyy löytää mun pikkuveli. Joku on siepannut sen. Mun tuttujen avulla löydän sun veljen helposti. Yksi niistä on maailman kovin salainen agentti. Tänne! Olette vahvimpia ja hurjimpia sotureita, jotka löysin. Taistelette hengestänne areenallani. Menemme vaaran vyöhykkeelle. Tulossa ollaan, pikkuveli! Yes! Kerro pomolles, että Del tuli juttu sille. Del haluaisi tavata neiti Geen. Ei, Adele, olisiko.